Joo, se oli se käsijarru tosiaan, oli siinä päässä, niin hän kävi sen laittamassa. Tuli vaan ihmeellisellä tavalla sieltä pois sieltä välistä. Menee tehtaalle. Se kävi kääntämässä siinä vaan sen vaihteen palan. Mut ei me enää saada muuta kuin tehtaalle palaamaan.
vaihteita sille. Ei, ei. Mitä? Tästä ole linkkiä sinne. Sinne kiintolevyyn. Joo, me olis tosiaan ajettu autolla takaisin siihen risteykseen kääntämään se vaike takaisin. Sen alueen rajalle. Joo, niin pystyis jos haluaisi joo. Ne vaan luottaa siihen, että kukaan ei rupea tekemään omia... Ei vaan niitä pitää katsoa. No joo, no se on ihan totta. Toi on. Ei kun toi, kok, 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 kok. Nyt ei kyllä tiedä.